Kaasuautoilijat ovat harmistuneita EU:n aikeista kieltää polttomoottoreiden valmistus ensi vuosikymmenellä. Tavoitteena on vähentää hiilidioksidipäästöjä sähköistämällä liikenne. Mittauksissa biokaasulla kulkeva auto yltää kuitenkin sekin hyviin tuloksiin. Itä-Helsingissä asuvalla Mikko Laakilla on reilun 10 minuutin matka lähimmälle kaasun tankkausasemalle. Hän valitsee biokaasun, jonka tuotantoon käytetään muun muassa kompostijätettä. Pohdimme puolison kanssa, että mikä olisi meille se vastuullisin muoto autoilla. Ja siinä kohtaa me todettiin, että biokaasuauto on meille se oikea ja vastuullinen vaihtoehto. Miksi juuri se, eikä esimerkiksi sähköauto? Asumme kerrostalossa, jossa ei ole vielä latausasemia. Mutta samaan aikaan, niin kauan kun on epäselvää, että miten esimerkiksi sähköautojen akkuille tapahtuu ja miten niitä voidaan kierrättää, niin ajateltiin, että tämmöinen biokaasuvaihtoehto on meille turvallisin. Suomessa on vain vajaat 80 julkista kaasun tankkauspistettä. Etelä-Suomessa asemia on tiheimmin, mutta Lapissa niitä ei ole lainkaan. Hallitus on päättänyt tukea asemien rakentamista miljoonilla euroilla lähivuosina. Tämä on herättänyt kritiikkiä, koska EU kieltänee polttomoottoreilla varustettujen henkilö- ja pakettiautojen valmistamisen vuonna 2035. Tämä siis koskee myös biokaasulla kulkevia autoja. Siellä on ehdotettu, että vuonna 2035 se päästö sieltä pakoputken päästä mitattuun saisi olla vain 0 grammaa per kilometri, mikä käytännössä sitten tarkoittaa, että vain täyssähköautot tai vetyautot voisivat päästä siihen. EU pyrkii vähentämään liikenteen päästöjä radikaalisti siirtymällä sähköiseen liikenteeseen. Biokaasulla kulkeva auto pärjää kuitenkin hyvin päästövertailussa verrattuna täyssähköautoon, kun koko elinkaaren päästöt huomioidaan energian tuotannosta lähtien. Ja jos tehdään biokaasua esimerkiksi nyt sanotaan vaikka lannasta tai yhdyskuntien vaikka biojätteestä, niin nämähän on sellaisia niin kuin jätelajeja, jotka muutenkin joutuu tuonne johonkin niin kuin kohtaan ympäristöä, ja kun ne siellä sitten maatuu hissukseen, niin on iso riski siihen, että se palaminen on epätäydellistä ja siitä syntyy metaani. Ja silloin se päästö voi olla jopa isompi, niin kuin jos niitä ei kerätä talteen ja hyödynnetä biokaasuna. Hallitus on asettanut tavoitteeksi, että Suomessa olisi noin 130 000 kaasuautoa vuonna 2030. Niiden tankkaamiseksi biokaasua pitäisi tuottaa rutkasti nykyistä enemmän. Aika paljon sitä tavallaan käyttämätöntä potentiaalia on siellä maataloudessa, erilaisissa sivujakeissa, mutta myös sitten tämä kotitalouksien biojäteet. Kaasulla ajaminen on kalliimpaa kuin sähköllä, mutta kaasuauton saa huokeammalla hinnalla. Tämä vaikutti myös Mikko Laakin päätökseen autokaupoilla. Uudet sähköautot ovat tällä hetkellä vielä varsin kalliita, niin täytyy totta kai myös keskituloisen ihmisen miettiä, miten sitten jatkossa voi autoilla.